Tässä on mies, joka ei naura. Häntä on vuosien ajan yritetty naurattaa, mutta hän ei ole koskaan nauranut. Hänelle on kerrottu vitsejä. Sano lakka. Lakka. Housussa on kakka. Häntä on huvitettu musiikin avulla. Like a virgin, touch for the very first time. Like a virgin, when your heart beats next to mine. Ja häntä on viihdytetty fyysisen komiikan keinoin. Mutta tämä mies ei naura. Ei ole koskaan nauranut. Naurata sinä tätä miestä. Tee oma TV-sketsi ja lähetä se meille. Parhaat pääsevät jatkoon ja televisioon. Lopulta kaikkein paras voittaa ja saa vaikka mitä. Lisätietoja Yle Extran netistä.